Jes, jes, täällä ollaan vielä infopisteellä. Nyt saadaan eka kertaa niinku ala-ammattilaiset, itse harrastajat paikalle. Täällä on kaksi henkilöä. Aloitetaan, hei sanokaa tähän alkuun vielä omat nimenne. Heidi Marja. Ja siellä Ari. Te tässä pariskuntana liikenteessä yhteinen harrastus. Hei, aloitetaan, että minkä takia keokätkillä, miten sä oot löytänyt tän? Jaa, taisi olla itse asiassa kaveri, joka puhuu lajista ja tota, siitä se sitten lähti. Piti kokeilla itekin. Mites sulla? No, hänen houkuttelemana minä sitten aloitin tässä sivussa tämän saman harrastuksen. Kaiken takana on nainen siis. Aivan. <laughs> Totta, hei, näytäpä, sulla oli äsken semmoinen siisti laite. laite tota, ö, miten tämä homma niinku, nopeasti pelittää? Sinne tulee ilmeisesti dataa ja sen perästä lähetä. Joo, no tämä oli tämmöinen laite, että toi laitetaan kiinni tietokoneeseen tuosta porttia. Sitten sieltä sivulta, niin ladataan ladataan ne kätköt tähän koneeseen ja GPS ja, ja sitten otetaan ja tähdätään seuraava paikkaa just tietä. Miksei sulla ole iPhone 6S, missä olisi niinku että sä haluat, onko tuo parempi? Mä tykkään jotenkin tästä enää enemmän, että mulla on tässä kartat ja kaikki maastokartat Joo. samalla mukana ja muutenkin mä tykkään liikkua vähän sen, niin tää on tällainen mukava lisälaite. Mahtavaa. Hei tota, mitä tää Kalajoki muuten? Tää on ihan kiva meistä leirintäaluetta, tuossa on metsää ja muuten. Onko tää hyvä paikka geokätköilylle? On. Kyllä. Täällä on aika paljon kätköjä. Kyllä. Oletteko ollut aikaisemmin täällä käykätkelemässä? Ollaan. Kyllä. Hänen kotitalo on tuossa lähistöllä, niin tota, on tullut kierrettyä. Tuttuja paikkoja. Teillä on vähän tämmöinen kotietu, kun tässä on lähdetty liikkeelle. Joo, on se mukavaa, että tänne pitkästä aikaa taas tulla, kun se verran harvemmin käy tällä kalajalla. mutta täällä on ihan paljon kätköjä ja hyvä maastotyöppi tuolla kävellä tuolla metsässä ja muuten. Ja hieno paikka muutenkin. Eli jatkossa vaan lisää tämmöisiä miitteen tapahtumia? Ehdottomasti, ehdottomasti. Että nämä on todella mukavia, että tapaa kollegoita ja tällaista. aika paljon täällä oppii tuntemaan uusia kavereita. Että. Niin, piti kysyä, onko tullut niinku tämän kontaktei pelkästään tämän kautta? On tullut jonkin verran. Kyllä. Se on ihan mukava törmätä kansaharrastajia. Kyllä. Jes, Kyllä. hei nauttikaa näistä päivistä. Kiitos. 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 Kiitos.